Don't do that. Siihen mä en niin kuin rupea, mutta siis se, millä tavalla ne käyttäytyy kirkossa. Eli mun mielestä se on vähän niin kuin ylimitoiteltu, koska jos otetaan joku just tommonen vähän etelämaalan kulttuuri tai arabimaita, niin jos tolla tavalla siellä joku käyttäytyisi ja menisi moskeijaan, niin niiltä katkoisi taas päät saman tien, kivitettäisiin. Ja kumminkin Venäjällä uskonto on aika tärkeä juttu, niin kuin varsinkin vanhemmilla ihmisillä, niin kun käyttäytytään tolla tavalla, niin mun mielestä se on aika pieni jopa rangaistus, että ne saa vankilla tuomio. Onko tämä nimenomaan, että kun he menivät kirkkoon esiintymään, niin se oli se? Mun mielestä tässä on nimenomaan se kyse, kun silloin kun oli Neuvostoliitto, niin kirkkoja hävitettiin, muutettiin käymälöksiä, häväistettiin ja se oli tavallaan kiellettyä se uskominen, vaikka tietysti sielläkin oli. Uskovia oli tietysti maan alle ja se oli, toimi hyvin ja ihmiset oli niin vahvasti tosissaan uskossa ja usko. Ja nyt tässä varmaan niin sit ylireagoitu Venäjällä, koska sitten Neuvostoliiton romahduksen jälkeen sitten on taas saanut uskoa, niin se mitä he teki tuolla kirkossa, niin se tavallaan niin kuin nosti varmaan semmoisia muistoja Neuvostoliiton ajolta, jolloin niin kuin ihmiset niin kuin ylireagoi siihen, mitä he teki, vaikka se ei olisi niin kuin ansainnut välttämättä niin kuin minkäänlaista vankilatuomiota, jonkun näpäätyksen, varoituksen tai jotain muuta, mutta niin nimenomaan sit historian takia, mitä kirkoilla on tehty Neuvostoliiton aikana, niin sen takia siihen reagoittiin vahvasti. Ja tietysti yksi tekijä oli se, että siinä oli Putinin häättämisestä kyse, eli siellä oli joku osa myös. Kertaan, kun pusatajatin kohtelu toisen ajattelun kohtelusta ylipäätään Venäjällä, mitä Polina ajattelee? Mä halusin vaan täsmentää, että etenkin nyt ortodoksista kirkosta rakennetaan vahva pilari Venäjän uudelle ideologialle. Ja pussirajoitin teko katsottiin iskuna ideologia, eikä varsinaisesti vaan kirkkoa ja uskoa vastaan. Ja tietenkin, miten nämä nuoret miehet siellä käytäytyvät, se kertoo myöskin siitä, että kansan yleinen aggressiotaso nyt syystä tai toisesta, voimme ehkä puhua niistä syystä, jos vaan on aikaa, että se aggression taso on niin korkealla, että ihmiset eivät vaan edes malta, eivätkä ajattele, minkälaisia seurauksia sellaisella käyttäytymisellä voi olla. Eivät ne edes niinku tajua, että mitä ne on oikein tekeillä. Jukka Valja, sinä tunnet venäläisiä toisin ajattelijoita. Otetaanpa tuo venäläisyyden pitkä linja, ortodoksia. Siihen kuuluu myös tämä Jumalan hullu, Kristuksen täytyy houkka. Venäjän kirkon, tämän skisman perustaja, esipappi Avakum,
vanhauskosten perustaja, niin hän järjesti tätä väärää metropoliittaa Nikodia vastaan, vastaavia performansseja myös alttarilla, ja hän kertoo suuremmoisista muistelmista, toivottavasti olette lukeneet. Koska se tapahtui? 1600-luvun puolivälissä. Tällainen uskonnollinen absurdismi kuuluu kyllä venäläisen perinteeseen. Jos puhutaan repressioista, niin lain mukaan Pussirajat järjesti tämmöisen provokaation, eli huliganismia, josta maksimirangaistus olisi ollut 15 vuorokautta arestia, ei suinkaan vuosi vankilaa. Mutta tietysti ennen kaikkea tämä filmi kertoo siitä niin kuin terrorin ilmapiiristä, joka vallitsee tällä hetkellä Venäjälle. Eli siis kaikkea, jopa niin kuin järkevää keskustelua, järkevää militarismin kyseenalaistamista vainotaan ja uhkaillaan suunnilleen tällä tapaa. Esimerkiksi Venäjän johtavat rock-muusikot, Grebenshikov, Makarev, Shevchuk on joutuneet kadulla häirinnän kohteeksi sen takia, että on kyseenalaistaneet tämän militarismin. No, Orta tulee paljon sellaisia nimiä, mitä täällä kaikkia Suomessa kanssat olet kuulleet. Tämä on se Maria Oksiselta haluaisin kysyä, että mitä ortodoksikirkon merkitys on tänä päivänä venäläisten arvomaailmassa, sinun näkemyksesi? No, kyllä se toi ortodoksin kirkon vaikutus on ollut koko ajan. Ihmiset alkoivat olla niin uskovaisia, jopa liikakin. Kyllä minä olen sitä mieltä, että näitä jutut kyllä ne laulavat noin kirkossa, mutta ei ne laulavat kyllä se toi vankilan asti. Kyllä se vähän liikaa ne saivat. Laulaminen kyllä vaikka missä. Ei niin vankila. Mutta onko kuitenkin niin, että jos he eivät olisi kirkossa laulaneet, niin vaikka ei saa silkata, mitä ne ovat laulaneet, eikö niitä muuta tehdä? No, mitä he laulavat kirkossa, ei ole Putinista. Eli mitä oikeudessa oli esitetty, että heidän asianajan toimisi, heidän asianajan esitetty. Siinä ei ole yhtä sana Putin, siinä oli vain kiroilua ja Jumalan tiukka. Ei huutoja, ei yhtään mitään poliittista viestiä. Saanko Putinia tiltata? Mutta ei kirkossa. Minkä se on jotain pitää tiltata? Mikä tämä tiltkaus juttu? Onko tämä joku länsimaisten? Ortodoksen kanssa voi loukkaa, se varmaan paljon ortodoksia. Anteeksi, tuossa tekstissä ei ollut kirosanoja. Mä haluaisin sanoa, että tämä koko Pussirajat asia ei kerro niinkään Venäjästä kuin lännen mediasta. Koska miten tällaisesta vähäpätöisestä asiasta on tehty tällainen asia, kun joka päivä maailmassa tuomitaan kuolemaan ihmisiä. Kuolee 20 000 lasta joka päivä jälkeen. Samana viikkona, kun Pussirajoite sai tämän 2 vuoden tuomion, niin teksasilainen opettaja sai 5 vuoden tuomion vaan siitä syystä, että hänellä oli ollut seksiä aikuisten iässä olevan opiskelijoiden kanssa. Siitä ei puhu kukaan. Eli tämä on lännen mediatapa.